Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa CDR Wrestling Racing Nitrofyylerin periin, min nimeni on Spyro the Lohikäärme. Ja nyt me menemme sitten apua, me ollaan väärässä paikassa. Nyt me mennään tänne, eiköhän, minne? Au! Me menemme nyt sitten niitä kappireissejä. Meillähän on niitä 4 menemättä. 4 ensimmäistä. Sinne siis. Näistä mennä. Näissä kisa aina oikeesti voitetaan. Että sä nää aina aina. Onko siellä ikinä ajanut nää? En minäkään. Se on tosi siisti juttu. Kato. Katso! Apua, au. Älä katso. Käänny. Oi. Aloitetaan tästä. Punainen jalokivi. Siis tämähän on se Spyron juttu. Jalokivet, niitä me keräämme. Meidän täytyy kerätä kaikki jalokivet. Me lohikäärmeet pidämme jalokivistä. Ne mittaavat meidän miehekkyyttämme nämä jalokivet. Vaikka olisimme naisia, vaikka olisin Cinder, niin silti se mittaa minun miehekkyyttä. Etkö sinä tiennyt sitä? Nyt sinä tiesit sen. Näin sinä taas opit uutta minulta Spyrote Lohikärmeltä. Okei. No niin. Tästä me nyt sitten lähdemme. Vallataan tämä saari. Okei, let's do this. Ha! Last one, there's a snork. Viimeinen. Siellä on snorkkeli. Uskokaa pois. Uskaltakaakin ampuu minua! Minä juuri olin sanomassa, että uskaltaa keittää, ja minä itse saa uskaltaa keittää. Et hyppää mun päälle. Se on laitonta. Pois! Saakeli. Tätädupadi. Ota tosta. Herra mamma. Bam. Pamparum parivaram parum pari. Näin sitä kisat voitetaan. Minä olen Spyro Lohikäärme. Minä olen sellainen supersankari. Joo, tuli jo selvä. Ei osunut eikä uponnut. Voi hitsi vieköön. Voi ei. Miksi se ei osunut ja uponnut? Se olisi pitänyt osua ja upota. Miksi minä aina mennä törmään minun omaa pulloin? Mennä ainakaan tupilkka ommanilkka. En oo mitään chanssia. Ne ovat losereita. Minä olen voitaja. Minä olen ikuinen voitaja. Mikä sinä olet? Et ainakaan voitaja. Minä olen voitaja. Okei, selvä homma. Katsotaan, onko mun pullot vielä täällä. Onko pullot tallessa? Joku on vienyt mun punaisen pullon kauppaan. Se oli minun pulloni. Ei jumala ole. Eikö ne näe minun nimeäni siinä? No niin. Siinä oli ensimmäinen. Sitten seuraava. Me ollaan vuoriso. Me ollaan vuoriso. Me ollaan vuoristoa. Selvä homma, nyt me sitten voitamme tämän. Minä voitan tämän, te ette minulle pärjätä voi. Minä olen maailman kuulus pyrosaurusa. Kukaan ei päihitä minua. Minä olen mestari kaikessa mitä minä teen. Kukaan ei voi voittaa minua. Minä olen kiertänyt kautta maailmojen, pelastanut henkiä. Ihan literaalisestikin olen pelastanut henkiä. Olen en vain ihmishenkiä ja eläinhenkiä, vaan itse hengenkin olen pelastanut. Siksi minä sain häneltä 3 toivomusta. Mutta minä hylkäsin ne 3 toivomusta, koska minä olen niin hyvä ja kiltti lohikäärme, että minä en halua mitään helpolla. Siksi minä sanoin hänelle, että ei, minä olen itse täydellisyys. Minussa ei ole mitään vikaa. Siksi minä en halua sinun 3 toivettasi. Anna ne jollekin vähäpätöisemmälle. Niin minä sanoin sille hengelle.
Usko pois. Usko pois. Että eipä siinä sitten muuta jo. Joo. Missä ne viipyy? Ottakaa minut kiinni. Ettekö te väriä miinulle? Oletteko te ihan lusmuilijoita? Lusmuilette siellä. Jossain kaukana. Kaukana jossain on pikkuinen lusmu. Siellä asuu joku pieni Ismo. Wow, superchargereita. Minä olen niin taitava, että osaan ajaa vaikka silmät ummessa takaperin tämän koko hakelin. Radra, usko pois, että en tee sitä silti. Minun ei tarvitse todistella sinulle yhtä mitään. Ei minun tarvitse todistella. Kato. Näitkö, minä ajoin äsken väärään suuntaan. Mitä? Minä ajoin äsken väärin kamera, eikö mitään? Pili pili pada padu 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 pa pili pili pada padu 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 pili pili pada padu. Oh. Maybe you can't beat me. Maybe that is the real case here. Maybe nobody can beat me because I am the superior dragon and you are just a bandicoot. You all of you are bandicoots and I am a dragon. Usko pois. Usko pois vain. Teidän täytyy kutsua Dragonborn, jos te haluatte päihittää minut. Siis minähän olen Spyro the Lohikäärme. Tiedättehän te sen sanonna, että voit kuolla sankarina tai elää tarpeeksi pitkään, että sinussa tulee että sinussa tulee jokin pahis. Ja se on minun tapaukseni, niin katsos tuossa The Elder Scrolls vitos Skyrimissä. Minähän olen se Alduin oikeasti, minä Spyro. Minä olen vain elänyt niin pitkään, että minusta tullut pahis. Usko pois. Minusta muuttuu musta lohikäärme. Siinä oli vähän lore-tietoa teille. Jos te ette tienneet, niin nämä Spyro ja Elder Scrolls on yhteyksessä toisessa jo. Miten tosta hypätään? Joko mä hyppään siitä ja sitten mun vauhti ei yllä, tai sitten mä menen niin lujaa, ettei sitä voi hypätä, koska täällä irtoaa jalat, eikö siis renkaat maasta. Vastaa tähän kysymykseen. Ei ole vastausta tähän kysymykseen. Tähän kysymykseen ei ole minkäänlaista järkevää vastausta. Usko pois. Usko huuvikseesi vaikka täällä. Superchargeri. Nyt minä teen sen. Näitkö? Niin minäkin näen. Olen niin taitava, että näin jopa oman suorituksen. Minä näen sen mielessäni ennen kuin sitä edes tapahtui. Olen niin taitava. Minä asetun tähän näköjään itselleni ansaa koko ajan, koska ei noita toisia kiinnosta ajaa tuosta kohtaa. Minua kyllä kiinnostaa ajaa tuosta kohtaa. Minua ei! Kui kauheeta, näitkö se oli pallo. Täytyy vaan harjoitella, kyllä se siitä. Haista hometta. Haista siinä home sitten. Haistapa siinä Homer. Homer, haista Homer. Homeria. Pystyyköhän tuon aidan yli hyppää? Ei varmaankaan. Voisin veikata, että sen yli ei voi hyppää. Tossa toi äskenen mutka. Siinä on vähän muuttama TNT. Pari ras puppari papu. Puppari padu padu. Aika doppi on homma, eikö ollutkin? Aika doppingia. Hyvät matkustajat, laittakaa turvavyöt kiinni. Tästä tulee kuoppaneen tie, joo. Ei, siinä muuta sitten. Tämä on Klapus Pyramidi. Tervetuloa ajamaan maailman ihmeellisin rata. Täällä kaikki kuolee. Okei, let's go. Let's go. Kotslei. Pitäkää vehkeistäni kiinni, täältä tulee Spyrokäärme. Ah!
se nyt tuolla näillä? Voi kauheeta. Joo, nyt otetaan taas laatikko. Hopla, hui. Hopla, hui. Oh, hopla. Näitkö minäkään nähnyt? Hei, mitä sä teet, Spyro? Minä antaa sinulle selkeä käsky, mitä pitää tehdä. Et sinä lennä. Sinä et lennä. Kukaan ei saa lentää tässä maailmassa. Minä kieltäisin erittäin raskain perusteena. Ja mikä on tämä teidän perusteeni? Ei saa. Ei! Miksi minä asetan itselle ansa? Miksi? Tuo ei ollut kyllä minun laittama, eihän. Oliko? Eihän. Wow, supersargeri. Joo. Eipä siinä sitten muuta. Nyt meillä on kyllä niin huono vauhti, että ei mennä mistään overreitistä. Luikerellaan vaan tää. Lop, lop, lop. Mitä perillä on munamätä? Miksi ei ole näin kapea rata jossain? Mikä tää on tää keltainen viiva tässä keskellä? Sitten molemmin puolin olisi vaan rotkot. Miksi ei sellaista ole, hä? Vastaappa siihen. Niin ahdasta, ettei siinä mahdu edes ohittamaan. Täytyy hypätä yli, jos haluaa ohittaa. Ajattelepa itee. Ooo. Se on minun omaisuuttani. Koko, miksi sä olet aina niinku täällä palkintopallilla? Tainin mä ymmärrän, koska Tainilla on tosi nopea vekotin, mutta miksi Koko? Koko, me pois! Sinä et ansaitse mitään palkintoa. Sinä oikeasti tullut toiseksi, sä tulit viimeiseksi asiaksi. Sinne vaan! Vihreä gem on myös minun. Siinä luke minun nimi. Luke. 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 Iso ilma, mitä pidempään sinä pysyt isossa ilmassa, sitä isompi sinun nopeutesi boosti on, kun sinä lanttia heität. Muista tämä opetus, opetuslapseni. Muistakaa opetuslapseni, että läpäivästä olet selvä. Katso. Katso siitä. Katso siitä ja ihme teille. Ole aivan ihme sääsi. Hold your ass. Here comes Spider-Man. Ja Heter Spider-Man. Ja Heter Spider-Man. Ja Heter Spider-Man. Apua! Ja Heter Spider-Man. Älä! Miksi sinä törmätä olemattomuuksiinsi sisi? Otetaanko tosta vähän lalalalaa? Okei, jotta me saadaan haastetta näihin ratoihin, niin pitääks meidän mennä viimeinen kierros aina niin, että pidetään kamera edes. Sovitaanko näin? Okei. Mä saan kattoo kyllä karttaa tietenkin. Apua! Apua! Mä en näe mitään! Ei, nyt mulla tuli aivopieru! Mihin mun pitää mennä? Tuonne! Ei, menkää pois! Ei tämä onnistu. Odottakaa! Ehkä ei kannata tehdä näin. Ei hyvänen aika. Lopettakaa! Minä haluan voittaa. Menkää pois! Sokli, missä se on?
Ei! Okei, okay, okei, okay, okei, okay, hyvä on. Nyt me ollaan tarpeeksi annettu niille tasoitusta. Me hävittiin kyllä. Hävittiin ensimmäinen. Okei, okay, ehkä me ei mennä viimeistä kerrasta kameraa edes. Koska kyllä mä silti ajattelin voittaa tän niinku ihan loppujen lopuun. Okei, okay, seuraava. Joo. Joo, eipä siinä sitten muuta, joo. Sellaista sattuu. Sellaista sattuu, hei. Joskus sitä ihminen erehtyy. Onneksi mä en oo ihminen. Te ihmiset olette erehtyväisiä, jos te olette ihmisiä. Oletko sinä ihminen? Kato, kokospähkinän patsas, kaadetaan se. Minä heitän siihen köyden ympärille ja kaada se. No niin, näin annan teille turpaa kaiken. Okei, nyt mä haluan harjoitella sitä oikureittiä täällä. Onks se, mä taisin missä tässä ei ole. Se on jossain tossa kohtaa, niin että tästä pitäis mukaan jotenkin tyymästi oikasta. Sitä me harjoittelemme tänään. Ette te tähtää minua millään hakkelin patukalla. Nupituupilla, me justi sun nupituupilla. Tupinuupilla. Nupit käyttää sinun ko... Onko sä nuupi, niin on minä. Thank you. Japa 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 pa jupa japa japa limpa lipon. Tuolla se reikä on. Tästä reiästä pitää mennä sisään. Tästä reiästä mennään sisään. Skuro ainakin innostuu jo. Oh jee. Yeah. Na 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 na. Na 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 na. Ja ma jee. Curse these dragon thumbs. Okidoki. Valmiina. Okei, ei mennä nyt väärinpäin, koska mä haluan harjoitella tuota poikoreittiä. Ainut syyksymme. Ei, nyt mä missasin se. Mitä ihmettä? Meinaa missata se oikoreitti, se tulee niin yllättäen. Miten tosta kukaan tajuaa edes kääntyä tonne? Mitähän? Ei kukaan, en minä ainakaan. Jos minä en tajua, ei kukaan mukaan. La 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 la. Kato nyt, taas on Tiny ja Koko on niinku ekoina, niinku mun jälkeen. Miksi ne on niin nopeita? Mitä ihmettä, ne on huijareita. Ihan varmasti, jotenkin ne huijaa. Ne on lyöttäytynyt yhteen ja ne on sapotoinut kaikkien vehkeitä, paitsi minun. Koska minun vehkeitä ne ei saa ikinä kiinni, minulla oli niin nopea, että ne saa minun vehkeitäni kiinni. Aha. Paitsi jos kameramies istuu konepellille. Ja tuijottaa minua. Terve, mitä kuuluu? Älä minusta välitä, minä olen vaan kameramies. Joo. Ei tässä muuta. Päivän jatko. No niin, tämä on polaaripaikka. Täällä on jokaiselle omat paleltumisriskinsä. Toivottavasti puitte villasukkanne. Tästä tulee kylmää kyytiä. Okei. Okay. Okei, okay, jos ei mun auta. Mamma ja minna ja manna munna. Mamma ni muni mun mamma ni. Ja mummo ni muni mun mamma ni. Hei hei, hei hei. Hei mummo muni mut hei. Hei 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 hei. Hei hei. Ja mamma muni mut hei hei. Sitten minä munin minun mummoni. Näin se kierto menee, menee. Näin kierto menee. Se on elämän kierre, jee, sitä se on, elämän kierre. That's right. Pizza, pume, pizza, pume, pizza, pu, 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 pu. Aukidoki, aukidoki. Doki, pullot pelottavat minua. Ne ovat pelottavia. Yleensä jos ne on pelottavia, niin ne pelottaa minua. Onko sinulla... Pelkoja kerro kokemattomuuksista se. Kuinka sinä et pelkää mitään? Kerro kuinka rohkea sinä olet. Nyt vasta tajus, että sinähän ui hai tuossa alapuolella, mistä minä haluan oikaista. Miksi ne ei ole lisännyt, että jos tuosta yrittää oikaista, niin toi hai nappaa sut suihin. Eikö se olisi hyvä sellainen este, että ei pelaaja tälläkään oikaisko tästä. Mietipä sitä, ajattelepa itse. Nää.
na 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 yeah na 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 bom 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 tällä lailla sitä mennään mennään tällä lailla ja sitä mennään eestä ja takkaan. Okidoki, me ollaan nyt taas niin paljon erillä, että me voitais melkein mennä kameran väärinpäin, mutta ei oteta sitä riskiä, koska Tiny Tiger on aina niin nopea. Oho, nopea. Tällä hetkellä tosin Furna Tigeri on lännen nopein katti. Ei oo kai enää. Dingo Dealeri on. Dingo Dealeri on nopein katti näillä mailla. Kuka on nopein kissa, se selviää tässä jaksossa. Nopein lohikäärme tiedetään, mutta kuka on nopein kissanpentu? Au! Ei ainakaan tämä Spyro ole nopein kissanpentu. Aukidonki, nakataan tähän vähän nitrosprioa. Nakattiin nitrosprio siihen maahan. Usko pois. Usko pois. Aukidonki, se oli siinä. Sittenhän meillä on vielä yksi trakki tässä kapissa. Ei mulla ole lauluongelmia. Minulla ei ole lauluongelmia! Cortex harrastusta nimeltä seksa. Tän tän tärä. Ja bamba! Pitäkää vehkeistä, ne täältä tulee Spyrokäärme. Täältä tulee Spyrokäärme, täältä menee käärme. Spyro, Spyro ompi, käärmestä suurin Spyro ompi, nelijalkainen käärme. En osunut, yritin murhata hämähäkin, mutta se ei mahdollista ollut, koska se on lännen nopein hämähäkki. Ottaa tosta vähän punnia naamaan. Ha! Te ette voi ikinä onnistua siinä. Te ette voi ikinä onnistua siinä. Minä olen niin nopea lohikäärme. Okei, nyt me voidaan taas, kun meillä on ihan hyvä... Apo! Oi, niin. Mennään taas viimeinen kierros väärinpäin. Jos mennään. Itse asiassa noin nyt kiihdyttää ihan hirveätä vauhtia koko ajan noin jätkät. Miksi ne kiihdyttää? Olkaa hitaita. Yeah. Oh, yeah. No niin, olemmeko me valmiita? Kamera väärään suuntaan ajolle. Olkaa valmiita. Kolmeen, kahteen, yhteen, nyt. No niin. Nyt mentiin. Au! Ei, apa. Okei. Ei mitään hätää. Oh shit, meillä on hätä. Meillä on hätä, hyvät naiset ja herrat. Oh shit! Okei. Okay. Ei! Vahingossa päästiin irti. Okei. Okay. No niin. Oh, ne lähestyy! Spyro, aja! Nopeammin! Okei, okay, laitetaan kamera kauemmas. Mua on vähän helpompi ehkä nähdä sitä. Odottakaa, älkää menkö niin luja! Miksi te menette niin luja? Ei kameraa saa laittaa eteenpäin. Se täytyy olla takana. Tulkaa takaisin! Missä te olette? Mihin mun pitää kääntyä? Tuonne suuntaan. Jees! No Cortexikin sen kertoo, kiitos. Minä en aio hävitä! Mihin suuntaan? Kertokaa tekin. Okei, no niin. Oi hyvänen aika! Tuo kartta on niin epäselvä. Minun palloni on niin iso. Okei, okay, älä luota karttaa.
ajattele päälle, ei mulla oo päätä. Odottakaa minua! Minä olen Lohikärme! Minä olen Lohikärme kuningas, joka on syntynyt lentämään. Okei, okay, ei minä algoritti. Okei, okei, enää ikinä nuorimpa, enää ikinä kameravärpä. Okei, no niin, seuraava, mennään kunnolla. Voi hyvänen hylly. Voi hyvänen hylly, miten tässä näin kävi? Kuinka mä voin hävitä? Mitä jos tehdään seuraava? Kun mennään tää peli läpi, niin entä jos mä en laitakaan hardille? Entä jos ei mennäkään hardin haastetta, vaan laitetaan easylle ja mennään kaikki, voitetaan tää niin, että meillä on aina kamera edessä. Joo, se on hyvä haaste. Joo, ei mielellä. Mitä? Mitä? Hävisinkö mä sen? Oliks se viimeinen tre? Ei! Ei! Se oli viimeinen! Ei jumalauta! Ei! Mä en älynyt, että se oli viimeinen rata. Mä unohdin, että se oli viimeinen rata! Ah. Ah. Ei jumalauta! Okei. Okay. Mennään noin loput kapit sitten seuraavassa jaksossa. Sitä ennen mä haluan mennä täältä tän, mikä meillä on auki, tää yksi rata. Ah. Ei jumalauta. Noniin. Minä en hävinnyt sitä! Minä annoin niille etumatkaa. Sitä ei laskettu. Okei, okay, nyt. Siellä Crash pilettää. Kaikki pilettää. Pilet pystyy. Okei. Okay. Hyvä on näin, hyvät naiset ja herrat. Valmiina voittamaan. Ja pumpaa! Apua. Okei, selvä homma. Mä en enää muista, mikä on nopein tapa ajaa tää rata. Tää olisi siihen tosti oikoreitteen. Laita... Va-va-va-va-va-va-va-va. Tydydydytty. Tydydydytty. Tydydydydy. Väppä-väppä-väppä-väppä. Yeah. Väppä-väppä-väppä-väppä. Yeah. Okei. Mutta täytyy muistaa nyt sitten. Muistuta minua, että seuraavan kerran Älä leiki paskani kanssa. Eikö siis Älä. Ei saa enää ikinä pitää kameraa takana. Joo, eikö siis edessä, eikö mitään saa. No, miksi sulla laatikot maistu? Oot sä nyt näin loukkaantunut, Spyro? Kun soin sinulle häviön tyhmällä virheellä, niin... Älä suuttu! Ei leikistä tarvitse suuttua, ei. Pidät sä mulle mykkä koulua! Uskallatko pitää minulle myykkä aujeaa? Uskallatko pitää minulle myykkä koulua? Minulle kuka pitää myykkä koulua? Ei kukaan, et sinä, ei sun mamma Spyro. Yeah. That's right. Vapapapa. Vapapapa. Onko se nyt niin hahaa, kun missataan kaikki laatikot? Häh? Vastaa miinulle. Jees! Ai kato platinumi. Helppo rata, helppo! Mitä? Minä hävisin itselleni! Mitä ihmettä? Miksi minä hävitä omalle Ripperoon itselleni, Ripperosaurukselle? Mitä pirskattia tämä pelleily on? Minä soittaa poolisille. Prrrr!
Aloita, onko poliisi paikalla? Ei ole paikalla poliisi, mitä saakelia. Aapinen. Kolmas kerta on karma. Yeah, that's right. Ja onks toi hyvä lohdutuspalkinto, Spyro, kun mä pilasin sun elämän tarkoituksessa? Onko se? Vastaa Miinulle. Älä kohota kulmaa Miinulle. Hienoa, sinä voit Stradic. Okei. Näytä siltä, että näytös on sitä. Okei. Tämä on selvä. Okei. Hyvä on, päätetään tämä jakso tähän, mutta sillä välin kun tämä jakso on ohi, niin mä menen ton kapin, koska me periaatteessa jo mentiin. Mutta kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa, jossa me hoidellaan sitten tuo sininen kappi ja keltainen kappi. Okei. Se on, kiitos ja heippodei.